aluksi sana sanaa vastaan. Mitä tehdä, kun turvapaikanhakija sanoo kääntyneensä kristityksi? Kristittyjä ei Iranissa siedetä, joten kotiin paluu voi olla vaarallinen. Mutta suomalaisviranomaiset eivät uskoon tuloa kuitenkaan usko. I want to come out from that religion and I didn't want to be a Muslim. Tässä meille joulutarina kristitystä Suomesta. Iranilaista Basimia odottaa käännytys. Suomen maahanmuuttovirasto on hylännyt hänen turvapaikka- ja oleskelulupahakemuksensa. Basim valitti päätöksestä Helsingin hallinto-oikeuteen, mutta turhaan. Oikeuden mukaan Basim voidaan määrätä käännytettäväksi kotimaahansa Iraniin ilman, että häntä uhkaa siellä epäinhimillinen kohtelu. If they send me back in Iran, it's so the rule is that they can kill me because of my background. Kotimaassaan Basim oli yhteiskunnallisesti aktiivinen. Hän kertoo joutuneensa lukuisia kertoja viranomaisten puhuteltavaksi ja pidätetyksi poliittisten mielipiteidensä ja islamin vastaisuutensa vuoksi. I was in university and I had the long hair and I put the t-shirt and there is always some Basijaan people. And Basijaan people is the police for religion. And I had always problem with them. They said that you can't have the long hair. They hit me and they told me that you have to write that you are wrong. You never do that again, and you can't say anything bad about Islam because you are Muslim. Suomalaisviranomaisten mielestä Basimin vaikeudet kotimaassaan eivät riitä perusteeksi pakolaisstatuksen myöntämiseen. Erityistä päänvaivaa viranomaisille on aiheuttanut miehen luopuminen islamin uskosta. Saavuttuaan Suomeen vuonna 2009 Basim ilmoitti turvapaikkapuhuttelussa, että hän on virallisesti muslimi, mutta ei ole uskovainen. Myöhemmin hän ilmoitti kääntyneensä kristinuskoon. Hallinto-oikeuden päätöksessä kirjoitetaan, että Iranissa voi uskonnon perusteella joutua pitkän vapaudenriiston tai kidutuksen kohteeksi, jopa teloitetuksi. Lisäksi todetaan Iranin hallituksen suhtautumisen kristinuskoon kiristyneen viime vuosina. Mutta viranomaisten mukaan Basimin puheet hänen uskonnollisesta suuntautumisestaan eivät ole uskottavia. Valittajan kristinuskoon kääntymiseen johtaneissa olosuhteissa on piirteitä, joiden perusteella valittajan uskonnollisesta vakaumuksesta ei voida täysin vakuuttua. I told that I'm not Muslim and I don't believe that God, but I just don't believe the Islam and Islamic God. When I came here, first of all, I just see the Christian people that they are really kind and, I was with them and I was interested that why they are like that. Then I tried to study Bible and find the Christian and Christianity. But they write in my decision, because you are atheist, you can't study Bible. Se on aika yleistä Iranissa, että monet, varsinkin nuoret ihmiset, on pettyneitä islamiin. Jos islam ei näyttäydy hyvältä, niin silloin he kääntyy ateismiin. Mutta sitten tälläkin ystävällä kävi niin, että kun hän nyt sitten tuli Suomeen, niin hän havaitsi, että islam ei ole ainoa vaihtoehto, vaan itse asiassa Jumalaan voi uskoa ilman, että on muslimi. Ja hän alkoi sitten tutkia tätä muita vaihtoehtoja. Ja tämä ohjasi häntä sitten kristinuskoa. Timo Keskitalo on Helsingissä englanniksi toimivan evankelisen seurakunnan pastori. Basim on toiminut seurakunnassa aktiivisesti. Hallinto-oikeuden esittämiä perusteluita pastori ei ymmärrä. Ja minua ihmetyttää, että miten he voivat pohjata päätöksensä tämmöiseen epäilykseen ilman, että he tutkii sitä asiaa.
Ei millään tavalla tutkittu, onko hän oikeasti kristitty. Ei ollut minkäänlaista kyselyä seurakuntaan päin. Ja jos sitten päätöksentekijä katsoo, että se ei ole aitoa, niin päätöksentekijän toki tulisi pystyä selkeästi perustelemaan, miksi se ei ole aitoa. Jos siinä on jotain epäselvää, niin silloin tämmöisessä epäselvässä tilanteessa se asia tulee tulkita hakijan eduksi. Helsingin hallinto-oikeuden päätöksessä arvellaan myös, etteivät Iranin viranomaiset saa selville Basimin kääntymistä kristinuskoon. Asiassa esitetyn perusteella ei ole pidettävä todennäköisenä, että Iranin viranomaisilla olisi tietoa valittajan Suomessa tapahtuneesta kristinuskoon kääntymisestä. No, jos on tämmöinen vaara olemassa tietyllä prosenttiosuudella, niin se merkitsee sitä, että hän on kuolemanvaarassa. Ja miten voidaan tehdä päätös, että ehkä henkilö säilyy hengissä, ehkä hänet teloitetaan? Että hakijaa ei saa palauttaa missään olosuhteissa, ei siis saa karkottaa, käännyttää eikä luovuttaa, jos tämä hakija on vaarassa joutua kuolemanrangaistuksen, kidutuksen, vainon tai muun ihmisarvoa alentavan kohtelun kohteeksi. Iranin viranomaiset hyvin tarkkaan seuraa ulkomailla olevien iranilaisten ja myös siis tai ehkä ennen kaikkeakin turvapaikanhakijoiden toimintaa. Ja tietenkin siinä pitää juuri pohtia sitä, että joutuuko tämä tieto ehkä jotain kautta Iranin viranomaisten tietoon tai jonkun muun tahon tietoon, jolloin he olisivat vainon vaarassa. I know that there is an intelligence service at the embassy, in Iranian embassy, and they can find me like that. But that's the reason I don't say any name, and I don't show my face. Ja jos sitten Suomesta käännytetään joku palautuskieltoja vastaiset, hän joutuu palautuskieltojen vastaisen kohtelun kohteeksi, niin silloin siinä Suomen viranomaiset ja myös Suomi syyllistyy vakavaan ihmisoikeusrikkokseen. Basimilla on vielä yksi oljenkorsi. Hän on valittanut päätöksestä korkeimpaan hallinto-oikeuteen.